Joo, mä oon Joakim Jyselius, Sectodesignin toisen polven yrittäjä ja sitten istumme nyt Sectomo Oyn. Täällä Sectomolla me tuotamme suurimman osan Sectodesignin valaisimista käsityönä ja mahdollisimman paikallisesti. Sectodesign on suomalaista designia, kaikki mallit on Seppo Koho suunnitellut ja lähdimme sitten vuonna 2001 oikeastaan viemään juuri näitä lamppuja maailmalle. Nykyään malleja on 27 kappaletta ja viemme, voisi sanoa, yli 80 maahan. Taustana sen verran, että Sectodesignilla ja Sectomolla on molemmilla ollut aika paljon kasvua viime vuodet. Ja se on aiheuttanut myös tietysti tuotannossa sellaisia haasteita, että pitäisi saada tehtyä enemmän ja niin edespäin. Se on tuonut aikamoisen palapelin myös tähän tietysti henkilöstöasioihin ja se luo haasteen, mutta se vanha kliseehän on, että haasteessa on myös mahdollisuus, koska sitten kun yhtäkkiä ei olekaan niin kuin 15-20 tekijää, vaan meitä on enemmän, se luo myös enemmän mahdollisuuksia niin kuin joillakin puolikkaisiin päiviin ja muihin, jostain osatyöratkaisuihin. Ja siinä lähdettiin vaan niin kuin etsimään, että katsottiin henkilöiden toimenkuvia ja mitä voidaan fokusoida siinä, mitä jää yli, voidaan yhdistää rooleja, miettiä vähän niin kuin eri suunnista. No niinpä. Eli me kuultiin, että tämä Sectomo Oy hakee osatyökykyistä työntekijää ja sitten me ajateltiin heti, että no meidän porukasta ihan varmasti löytyy hyviä ehdokkaita. Ja sitten tultiinkin tänne haastatteluun. No ennen sitä siis mä olin käynyt täällä paikan päällä katsomassa, että minkälainen työ on. Ja sitten me mietittiin meidän porukasta, että ketkä pystyisi tekemään semmoista pitkäjännitteistä ja pikkutarkkaa työtä. Niin löydettiin tässä tapauksessa sitten kokonaisuus, jota nähtiin, että sitä voi tehdä osa-aikaisesti. Ja nähtiin todella mielellämme, että se olisi just niin kuin sopivaa hommaa esim. Osatyökykyiselle. Ja sitten just paikallisen Heinolan Rytmin kanssa lähdettiin siinä yhteistyötä tekemään ja tuli kandidaatteja haastatteluun. Ja tänne valikoitu ne haastateltavat ja sitten siitä Teemu valikoitu sitten työntekijäksi tänne. Ja aluksi meiltä oli sitten työvalmentaja täällä mukana ensimmäiset viikot ihan koko ajan tuossa tukemassa niissä työtehtävissä ja niitä työtehtäviä harjoiteltiin sitten niin kauan, että sillä Teemulla oli semmoinen niin kuin varma olo, että selviää yksin niistä itsenäisistä työtehtävistä. Teemu sitten oli todella lupaavan oloinen. Ja minä teen tuolla kehävarastolla niitä kehiä valmiiksi. No minä en ole kuullut tästä paikasta ennen kuin Miia kertoi tästä. Ja yrittäjää me sitten niin kuin opastettiin näissä palkkatukiasioissa ja mietittiin eläkkeen ansaintarajoja ja tämmöisiä käytännön asioita selviteltiin yhdessä. Ja sitten me oltiin siinä niin kuin auttamassa sitä tutustumista. Joo, mun mielestä niin kuin oli tosi tärkeä apu varsinkin siinä niin kuin työhön löytämisessä, työhön pääsemisessä, tärkeä niin kuin tuki siinä ja myös niin kuin ihan siinä alkuaikoina mukana täällä ja osana sitä niin kuin laskeutumista tähän uuteen työyhteisöön, niin se on niin kuin todella arvokas rooli, koska ajattelee kuka vaan, niin jos ei ole sitä kauheasti vaikka työkokemusta ennestään, niin se on todella iso askel elämässä päästä töihin. No mä teen niihin kehiin ne pikkuset ne viivat sinne ulkopuolelle ja minä hion ne. Mä laitan siihen koneeseen ja tekee sen koneeseen hion ne pikkuviivat sinne ulkopuolelle ja sitten mä
hion ne sitten valmiiksi. Sitten teen niitä 50 kappaletta aina päivässä. Niin. Ja sitten laitan pöydälle odottamaan seuraavaa. No 3 päivää teen aina viikossa ja sitten tulen aina aamulla 8:00 loppuu 2 maissa aina työt. Se on niin kuin mun mielestä hyvällä paikalla hyvä ihminen niin kuin tukemassa ja opettamassa, niin se on todella hyvä startti siihen, että sitä kautta me päästiin niin kuin osittain sen ja sitten osittain meidän niin kuin opettajan kautta sitten, niin sillä yhteistyöllä niin päästiin hyvin vauhtiin ja kun vauhtiin pääsee, niin siitähän se lähtee tosiaan rullaamaan sitten. Ihan alusta pitäen niin meillä on niin kuin työntekijöitä siinä, jotka on niin kuin opettaneet Teemua niin kuin kaikkia tavan tulevia opetetaan ja siitä heti alusta alkaen lähtee tällainen niin kuin lämmin henki sitten alkuunsa. Ja nyt vuoden päästä voidaan todeta, että näin on ollutkin. Löydettiin hyvä tekijä hyvään paikkaan. No täällä minun työni on tärkeää ja minua arvostellaan täällä hyvin. Olen kuullut viime vuonna, että minä olen niin tarkka ja siivoon paikkani hyvin. Mun mielestä Teemu tuo meille niin kuin hyvää lisäarvoa siinä, että ei vaan niin kuin työntekijänä, mutta myös ihmisenä. Että me ollaan vähän niin kuin värikkäämpi porukka, meitä on moneen lähtöön ja kaikilla on paikkansa, niin kuin ei vain työpaikalla, mutta yhteiskunnassa. Se on myös mulle tärkeä juttu. No, ei haittaa yhtään, jos työmatka on pidempi tai lyhyempi, niin kannattaa tulla aina. Ja työkaverit on mukavia. Että on hirveästi niinku potentiaalia näissä osatyökykyisissä, että rohkeasti kannattaa niinku lähteä kokeilemaan. Että varmasti sieltä voi löytyä niin hyvä tyyppi, että siitä saa paljon työyhteisöä. Ja muille vinkiksi niin sanoisin, että rohkeasti vaan. Ja veikkaan, että hyvinkin monesta paikasta kyllä löytyy mahdollisuuksia, kunhan ajattelee vähän eri suunnasta, rikkoo niitä täysiä työpäiviä. Se on ehkä yksi iso askel. Ja sitten vaan uskaltaa tehdä. Et missä tahansa työsuhteessahan aina on vähän kokeilua alussa, että sehän niin kuin, se kuuluu asiaan. Ja sama se on, aina kun joku palkataan, niin siinä on koeaika, siinä on se kokeilu, siinä on se talon sisälle pääsy. Rohkeasti vaan ja lähdetään tekemään, niin kyllä sitä veikkaan hyvää tulee sitten.